Nyt voitte kävellä eteenpäin, mutta jos toi pysähtyy, niin tekin pysähdytte. Sitten se pääsee kohta hajuille. Nyt se pääsi jo. Niin se pääsee pois siitä silmien käytöstä ja siirtyy nenän käyttöön. Ja pysähdy. Jos sä olisit mennyt vielä pitemmällä, niin mun olisi pitänyt kiilaa väliin ja pöllyttää toi pois mun koiran kimpusta. Noin sitten. Nollataan niinku kova levy sen suhteen, että se ei saa ainakaan teistä mitään pensaaliekkeihin. Sen jälkeen sitten voi ruveta määräilemään sitä koiraa. Ja sitten jätetään niiden lahjapullojen ostelu pois. Eli ei itse anneta sille tukea siihen toimintaan. Silloin päästään tosi niinku minimaalisilla korjausliikkeillä, sit kun puututaan. Se ei päässyt oikeastaan päämäärään tässä. Nyt sit vähän ärsyttää. Niin. Mistä on ollut niin hiperältä?
Joo. Joo. Joo, tätä voi kehittää ihan loputtomia. Aina kun tulee uusi erilainen koira, niin taas niin kuin joutuu miettimään. Joo. Älä hidasta tai käänny, kävelet vaan autolle, niin se kertoo sun keho sille ohjetta.